Moikka ja tervetuloa tälle uudelle YouTube-videolle. Nyt on keskiviikkopäivä, eli itsenäisyyspäivä. Me ollaan täällä herälty jo vähän aika sitten. Lapset leikkii tuolla. No missä? Missä? No mitä? Missä? Missä? Joo. Puhunaatta, äiti, ruoka, ei! Huomenta munkin puolesta. Mä oon tossa herännyt muutama tunti sitten ja nyt mä ajattelin aamupalaksi syödä tortelloi. Koska meillä oli puuro loppunut, mä en tiedä mitä muuta mä söisin. Mitäs lähti kaupassa käymään tänne? Täällä on menossa Yle TV ykköseltä. Se oli niin, niin se Jenni Hauki Jumalan palvelusta joku tämmönen. Missä sun tekemä pallo on? Me tultiin vähän tekemään tänne lumitöitä poikien kanssa. Ritäkin on tuolta tulossa. Siis täällä on niin kiva tämmönen rapsakka pakkanen. Täydellinen ulkoilukeli. Meillä on vähän se ongelma, kun me ollaan kotona, niin meistä tulee vähän semmoisia sisähiiriä, että me ei lähdetä edes ulkoilemaan, vaan me ollaan aina sit sisällä. Niin tää tekee tosi hyvää, että me nyt ollaan tässä ulkona. Ajateltiin tehdä ehkä sankoista semmosia lyhtyjä, niinku jäälyhtyjä. Mikä nyt oikea nimi on? Tästä Audista sen verran, että tää on kyllä surullinen näky. Mua vähän pelottaa, että tää vaan ruostuu tässä ja menee rikki. Tää on siis myynnissä tällä hetkellä. Mä en tiedä, pitäisikö mun alentaa hintaa, että tää menis kaupaksi. Koska tää on ihan turha auto meillä tällä hetkellä. Me siis ajetaan tällä koko ajan. Ja tätä me tarvitaan siis aina vaan kesässä. Niin turhaan me nyt talven yli säilytetään sitä täällä. Mut toisaalta siinä ei mitään kulujakaan nyt, kun se on seisonnossa vaan. Puhistat sä Isak auto? Joo. No hyvä. Käypä katsoa täällä varastossa, että onko täällä sankkoja. Ai niin, tiettekö mitä muuta? Meillä on tämmösiä kaksi täällä. Tästä tulee siis tulilieskoja. Semmoisia. Niin nää piti viedä kahvilaan, mutta me ei keretty viedä näitä, niin ehkä nyt tulevana viikonloppuna tienvarsille tulee molempiin puoliin semmoset kunnon tulilieskat. Saa nähdä. Nää toimii siis kaasulla. Tuonne laitetaan kaasupulloja. Sitten tästä se menee ihan tänne asti. Se tuli melkein tähän asti se tuli. Tää on tosi siisti. No, tässä on muutama sankko. Hoitetaan nyt nää ainakin. Vois näistä tehdä semmosen jäälyhyn. Me ei ole ikinä ne tehty. Kyllä siellä on lukki. Mitä? Siellä on lukki. Varo, et se ei pure sua. Hei, täällä on lisää näitä sankkoja. Toisessa varastossa. Sitten kun mennään sisälle, niin tehdäänkö sitten vasta? Ja laitetaan terassille nää. Nee. Nyt tos vähän säätämistä näitten lasten kanssa ruvettais tekee. Yks löydetty lumihangesta. Ai, eikö mä saa tähän? Ah, sorry. Meillä on lippukin salossa. Itsenäisyyspäivän kunniaksi. Mä puhuisin tästä paljon ympäriltä nää lumet. Mut mä en tiedä miksi, mut mulla ei oo semmonen niinku kovin kova into tonne paljon mennä. Rytä haluaa tänään lämmittää tän, mutta tää on jotenkin vähän tämmönen tylsä. Mä siis tulin viime yönä vasta kotiin. Oli siis maanantai ja tiistain välisen yö siellä. Mä olin tiistai-päivän kuvailemassa yhdelle koululle semmoista yhteistyötä ja materiaalia niiden tilille. Ja oli ihan sikakiva. Mä nautin jokaisesta sekunnista, kun mä olin siellä. Se oli niin siistiä. Mutta nyt ollaan kotona. Tuntuu kyllä hyvältä olla kotona vaan. Jotenkin oli niin pitkä tuo työ rupeama tossa, kun oli tuo kahvila ja viime viikko. Niin sitten tuli vielä tuo työjuhto tuonne Jyväskylään heti kahvilan jälkeen. Niin nyt tuntuu tosi hyvältä, kun tämmönen itsenäisyyspäivä, niin saa vaan olla, eikä ole mitään työjuttuja. Toit sä vähän lunta sisällä sillä traktorilla? Oh no. Tässä on nyt nää sankot. Ja
vedän noi tonne terassille jäätymään. Olisikohan ne jo tämän päivän puolella valmiit sitten? Saattaa ne olla jo iltapäivästä. On tuolla, eikö sulla jo 18 asti pakkasta? On siellä kyllä aika kylmä. Mun pitää käydä suihkussa. Me ajateltiin tänään tehdä semmonen kiva illallinen tai joku juustolautanen ja tämmönen. Käydään sit kohta kaupastosta ne jutut ja katsotaan tulisiko meidän kaveripariskunta tänne meidän kanssa illaksi sitten. Noi sankot kyllä, mitkä pojat sai Halloweenen ja tosta puubasketista, niin on ollut kyllä ihan niitten lemppareita. Ne aina kantaa niissä niitten lemppareleluja. Ja aika paljon kun täällä lukemaan horoskooppeja. Mä en ikinä lue, mutta nyt ruvasi ihan mielenkiin, että haluan nähdä. Kommentoi alas, uskotteko te horoskooppeihin? Mä kyllä nimittäin uskon, mutta en jokaiseen. En esimerkiksi niinku tommosia niinku mitä iltapäivälehejä tämmöisissä jutuissa, mutta mä uskon kyllä niihin horoskooppien niinku persoonatyyppeihin ja niihin. No vaan keksitty. Ei ne oo. Ainakin mä uskon niin. Minä olen käytännön läheinen. Täytyy mielihyvän tunteesta eli hyvästä ruuasta. Tää on kyllä mielenkiintoista kattoo. Mutta mun on pakko lähteä käymään kaupassa. Kattokaahan tarkasti, mitä kaikkia autoja siellä on. Mikä tuossa? Rekka. Kello on 2, pitää käydä ostamassa ruokaa jääkaappiin, koska me nähdään tyhjä jääkaappi. Ja sitten jotain linnanjuhlien katsomisen ajaksi jotain snackia. Ja vois käydä paistopisteeltä ostamassa jotain, koska ei oikein jaksa leipoa mitä. Mä ajattelin, että me leivottais tänään kaikkeen, mutta nyt tuli just tämmönen olo, että ei kyllä jaksa mitään leipoa. Käy vähän kattoo Lidlistä, että löytyykö sieltä mitään. Jos oot ikinä miettinyt, mikä on mun tämmönen valmis lempiherkku, niin nämä vaniljakreemi donitsi. No ihan sikahyviä, mä en tiedä miksi mä tykkään näistä niin paljon. Tää on vähän lihapastelilta donitsia. Sitten karilan piirakoita ja sitten tämmösiä pikkupiirakoita. Sulhasen piirakoita nyt oikein niin. Mulla on semmoista listaa, mitä mä tarviin, niin mä otan vähän kaikkea täällä, mitä mä luulen, että voitais tarvita. Varmaan kanaakin. Sitten ehkä vähän juustoja illaks. Mä nyt otin erilaisia tämmösiä kinkkuja juustojen kaa. Mä en ikinä ennen ostanut Lidlistä näitä juustoja, niin mä en osaa yhtään sanoa, että onks nuo hyviä. Mä ostin myös jätskiä, klökkiä, pipareita. Pepsi Maxia. Nyt on tehty Lidlin ostokset, 3 kassia tuli ruokaa, niin ne makso 105 €. Mä ostin vähän suklaata, kaikkea suomisuklaata ja muutaman juuston lisää. Ja sit juustolle nyt keksiä ja kaurahiutaleita. Viedään myös Rytälle vähän kukkia. Muistakaa aina ostaa puolisolle ne kukki. Isä on tullut mennäkö käymään, kun auto on pihassa. Nyt viedään näitä tavarat. Nyt on ruokakassi purettu ja nyt tässä on kaikki nämä jutut, mitä mä oon ostanut. Tuolla on kans kaikkea herkkuja ja sitten täällä on lisää. Nam. Mun isä siis kävi tässä ja lähti jo pois. Sillä vivan nopeasti muutaman jutun tuomassa tänne. Mutta siis mä otan pizzauuni, minkä mä myös ostin tuolta. Mulla on hirveen nälkeä, meneekö tähän ruokaan. Ja siis isä siis toi esimerkiksi meille peräkärin tänne. Me ajateltiin, että me käydään viemästä nuo tulilieskajutut huomenna tai ylihuomenna meidän kahvilaan. Niin saadaan sit lauantai ja sunnuntaiksi semmoset hienot jutut sinne pihalle. Mulla on koko ajan kyllä niin kuin mieli jo viikonlopussa, kun mun tekis mieli oikeesti avata kahvila taas uudestaan. Eli siis viikonloppuna lauantaina aukeaa kahvila. Niin mä tiedän, se on vaan niin mukavaa hommaa. Mä laitan myös takan tässä päälle. Mitä? Kuvataaks me jotain videoa? Tää on meidän rento Q&A. Me kuvattiin tässä Ritan kanssa just äsken YouTube-video. Q&A-video, joka me julkaistiin jo. Te voitte käydä katsomassa sen. Mutta oli kyllä hauska kuvata. Ai sä oot täällä ruvennut jo tekemään. Mä ajattelin, että ne olis mahtunut yhdelle lautaselle, mutta tähän ei mahtunut kuin hedelmät ja noi keksit. Joten mä teen sit semmosen tapaslautasen, missä on juustoja ja noita kaikkea kinkkuja sun muita, niin tähän isommalle.
Koska siis mä luulin, että sä ostat muutaman juuston, mutta sä ostit näitä aika paljon. Mä musta tuntuu, että mä ostin. Täällä on vielä jääkaapissa lisää. Onko? Mutta siis tota, meidän kaverit... Kato, sieltä ne tuleekin. Jee. Onko pöytä katettu? Pöytä on katettu. Nyt mä pääsen käyttämään myös näitä mun ostamia astioita, jotka mä suunnittelin itse asiassa just glögiä varten. Kestääks ne on kuumaa? Kestää. Oh. Eikö se ihan täydellisä? Just syötiin, pitää vielä siivota tää pöytä. Oli hyvä. Bruno, oliko hyvä? Häh? Täällä on jälkiruoka. Nyt on kyllä herkkuja. Mä luulin, että Jaakoppu tuo sieltä niinku vähän jotain, mutta sä toit ihan sikana kaikki. En mä ees älynny. Isä, ei vielä ottaa! Joo, ei vielä saa ottaa, kun ei vielä alkanut juhlat. Oikeekki! Niin, linnan juhlat ei ole vielä alkanut. Kato, ei oo linna jo! Niin, tuolta tulee linnan juhlat. Missä? Kohta tulee. Nyt lähti kaikki kaverit täältä pois. Meille tuli tänne lisäkavereita kylläkin meidän ystäväperheen jälkeen vielä. Kello on 9:30 jo. Ja hei, oikeesti lapset vielä valvoo. Mut oli kiva ilta. Nyt vähän siivotaan, koska täällä on kunnon sekaantumista. Mä voin näyttää, miltä täällä näyttää. No, me ollaan siis katsottu koko ilta kavereiden kanssa täällä linnanjuhlia. Ja pojat on leikkinyt tuolla keskenään. Nyt kun mennään kattomaan, niin uskallanko me mennä tuolla poikia huoneeseen. Täällä lentää Vantavoja. Ei saa heittää! Ei saa heittää. Nyt pitää ruveta kyllä siivoamaan. Just äiti järjesti nää kaikki oikeisiin laatikoihin. Ja nyt me ruvetaan siivoamaan. Ja ei tossa linnanjuhlissa varmaan enää muuta ihmeellistä tapaa, kun kättelytkin on jo ohi. Bruno, mitä teet? Kukkuu. Me tehtiin jakoa, että Rita siivoo tän keittiön ja laittaa tiskit. Ja mä menen siivoo täältä lasten huonetta. Ei siinä pitkään menny, että lasten huoneen saa siistittyä. Vielä hampaiden pesu, mä menisin unohtaa jo. Mä just kävin tossa suihkussa ja Rita täällä rasvaa omia jalkoja. Mutta me mennään tästä nukkumaan. Kiitos kaikille, jotka olette tässä päivässä mukana. Oli kiva itsenäisyyspäivä. Suomi 106 vuotta. Mä lähden tästä vielä tekemään tämmöstä pientä yövuoroa. Mä lähden editoimaan videoita. Ja sit mä varmaan nukaan siihen tietokone ketään. Mutta joo, hyvää yötä. Kiitos kun olet videossa mukana. Nähdään taas huomenna uudessa videossa. Moi moi!